Hyvää päivää, arvon lukijat ja videon katselijat. Tässä on diettiä menty nytten muutama viikko, kuukauden päivät. Ja treenit on mennyt hyvin, dietti itsessä ihan hyvin. Koulu on mennyt hyvin, kaikki on mennyt varsin hyvin. Mutta reenistä nyt tähän alkuun heti, niin tähän kuvailin vähän pätkiä viime ajan reeneistä. Otin penkkiä vähän ronskimmin nyt pitkästä aikaa ja vähän muutakin kroppaa mukaan siihen. Ihan hyvältä tuntuu. Ei niin kuin sitä jotenkin vaisto-omaisesti jo yrittää enemmän työskennellä sillä rinnalla, niin sinne rintaan nyt olisi saanut sitten hyvän kehityksen aikaa verrattuna edellisiin vuosiin. Se ero, mitä mä oon nyt huomannut, niin mä jaksan rinnalla punnertaa, puristaa ihan eri tavalla kuin ennen. Ja se on se hermotus sinne parantunut ja tosi hyvä fiilis sen takia. Ja aika perusrutiinia ollut, että ensin on joku tankopunnerus tai käsipanopunnerus ja sitten on ollut yleensä näitä koneita. Tää videolla nyt oleva kone, niin tää on ihan ehdottomasti mun suosikki näistä rintavehkeistä, mitä on tehnyt. Jotenkin mä saan tässä puristeltu ton rinnan tosi hyvin. Aivan joka kerta on rintalu ihan tuusen nuuskana, kun on tehnyt tuolla. Tuolla laitteella. Tossa otin vähän puotusta ja sitten restpauseja tällä puotussarjan osalla. Ihan nice. Ja mitäs muuta? 21 viikkoa taittaa olla ensimmäisiin kisoihin, jossa nyt onnistus se ensimmäinen kisa, joka olisi se Arnoldi, en tiedä, saa nähdä. Katsotaan mitä ne on mieltä. Mukava olisi päästä kisaamaan sinne, kun vielä voi. Tässä nuorissa pojan klubaissa kisata. Katsellaan. Painosta kuitenkin joku kysyy. Silloin tällä on seurannut. Paino ei kyllä kerro yhtään mitään, mitä tässä on tapahtunut. Että se on aika lailla samassa lukemissa, mitä se oli dietin aloituksessakin. No ei ihan, mutta siellä se on 95 luokkaa. Pitää tässä kohta ruveta vähän se ehkä niinku vetämään sitä painoa alas, vaikka väkisin, jos ei muuten sieltä tule. En nimittäin ole menossa alle yssin kisaamaan ihan. Tuuri haluulla hyvä 70 kiloa. Mutta joo, tosiaan. Paino on mitä on ja kyllä se sinne oikein sen lukemaan tullaan saamaan. Ei se ongelma oo. Joo, tässä sitten viikon toinen selkäreeni. Yläselkää. Tässä on hyvä ottaa tuolta putkista kiinni ja ruveta vääntämään. Silloin se on parhaiten menee mun mielestä tolle yläselällä. Samaa sitten vähän tuota ylätalia nyt vähän erilaisella tavalla, miten on normaalisti tehnyt. Tohon kohti yritän hakkaa tuon rasituksen, missä toi Fit Club Finlandin logo näkyy. Siitä puheen ollen, niin jos valmennuksia, treeniohjelmia, ruokaohjelmia, mitä tahansa, ohjauksia olette vailla, niin ottakaa tänne Fit Club Finlandiin yhteyttä. Ja sieltäpä voitte sitten kysellä vaikka multa valmennusta sitten. Tässä pientä puoltua. Me on tätä puoltussarjaa ottanut mukaan, että saa vähän ehkä sitten sitä kulutustakin sitä kautta. Ja ei, välillä on hyvää tähän. Välillä niitä hyvää tehdä, että ei se nyt ihan niin suurta merkitystä olla, että haittaako se vaikka hermostoon tai muuhun, en usko. Niissä nyt ei ihan äärimmäisyyksiin vie. Tässä sitten panatan soutukonetta ja yläselälle yritin rutistella totaakin
En nimittäin saa noista suorista kahvoista kiinni tuossa pokkotatilla kapeammalla ottaa. Siinä on vähän säädöt tämmöiselle pätkälle huono. Tämän päivän selkärenssi, niin viimeisenä liikkeenä tämä latsivetopumppalin tuolla. Se on kyllä hyvä. Hyvä liike. Joo, mitäs muuta? Eipä siinä erikoisempia on. Mä nyt rupean tätä vähän aktiivisemmin päivittelemään, kun nyt on koulutti ohi ja muuta. Niin jatketaan harjoituksia ja muistakaahan tekin rentää kovaa. Mä ainakin yritän. Yes, moi.